Joo. No. Jos se on puusta tai metallista tehty, niin kyllä se melkein tulee korjattua. Ja nyt tämä seuraava lyhyt video tuosta emännänjatkon korjaamisesta, niin pieni video sellaisesta. Puinen emännän jatkossa, eli ensin sitä tarvittiin töihin siellä kiinteistöllä, mihin se oli se emännän jatkos. Kattolampun vaihtoon siis, ja sitten pellin kiinni ja avaamiseen, kiinni laittamiseen ja avaamiseen takasta. Ja se oli lähtötilanteessa aika lenu, ja tällainen yli 100-kiloinen ei enää kyllä sitten pärjännyt sen emännänjatkoksen kanssa. Ja sitten kun se emännänjatkos on tehty kunnolla, eli siinä on mäntypuuta, hyvää mäntyliimalevypuuta ja yleisesti massiivimäntyä siis, ja tehty hyvillä liitoksilla, niin otinpa sen sitten ja purkaa täräytin. Putsattiin urat, laitettiin uudet liimat väliin ja takaisin koko puristimella, ja nyt se on niinku uusi. Pintaa ei käsitelty, eli se on edelleen sellainen vanhan patinoitunut, mutta sille tehtiin se semmoinen peruskunnostus, millä se pääsee niinku taas jatkaa sitä työtänsä, mihinkä se on niinku alun perin tarkoitettu ja valmistettu. Ja silloin kun se on tuollainen hyvin tehty kaluste, joka on tehty massiivipuusta, niin se kyllä kannattaa korjata.